1975, a massive natural disaster pushed civilization over the edge. Main continents were drowned by seas, riots, massive conflicts, and wars occurred. Heavy amounts of pollution spread around from collapsed nuclear power plants and warheads. Homo homini lupus. Children were born mutated or dead, taking their mothers with them. Fathers were walking alone in bitterness and sorrow, driven to cannibalism as food resources slowly ran out. Still, some individuals managed to trust one another just enough to establish groups for better life. Toivon reittimerkit löytyy. Lisätietoja tehtävästä. Toivo tietää enempi. Jos se löytyy. Kyllä se löytyy. Taas yksi autiohuoltoasema. Joka paikka roinaa täynnä kuiviin imetyt bensapumput. Ruosteiset ahneuden monumentit. Mutta kuitenkin jotain, mitä mä etin. Toivon reittimerkit ja hevosen jäljet. Jotakin on vinossa. Mun luissa on semmonen kutina. Neiti,
Sulla on jotain naamassa. Se on hitto vie. Just näin, kultsi. Suoraan loputtomaan mereen. Niin kuin kaikki. Tuulilasi ja ovet luodin reikiä täynnä. Harvinainen näky. Ruosteinen arkku ilman ruumiita. Lavalla näyttäisi olevan jotakin. Lukittu. Viesti. Miksi se on ylös alasin? Siinä sanotaan... Odota. Tässä. Odota tässä. Ansaköysi. Odota tässä. Tää tulee sattumaan. Paljon. Pikku perkeleet, voisitte lentää mihin vaan. Mutta päätitte lennellä tänne. Onko se samanlaista joka paikassa? Oli mitä oli. Teillä on nyt juhlat. Mehukkaita silmäpalloja. Palleja. Jos pää on murskana tai räjäytetty haulikolla. Aivoja. Voispa katella tätä maailmaa korpin silmi. Ihmiset tuppaa ampumaan tai juoksemaan. Turha moittia.
toimiva ratkaisu, jos tahtoo sinnitellä hengissä. Tää päätti juosta. Hyvä. Helpompi jutella niille, jotka ei yritä tappaa sinua. Melkoisesti tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Vessat. Voi veljet, mikä haju. Joku tosiaan tykkää koiran ruuasta. Se on teljetty toiselta puolelta. Pahvilaatikoita täynnä vaatteita. Itse rakenneltu antenni. Katto on sortunut. Pudotus on melkein 4 metriä. Ihan kuin haisi savu. Katto on ihan kuin haisi savu. Metallinen luukku lukittu riippulukolla. Pultti ja mutteri. Tiukasti yhdessä. Tähän tarvii ekstra työkalun. Mulla on ylim... Sisään. Mihin liian tää putki johtaa? Ei se muuta mitään. Thank you.
umpikuja. Ihmisiä on haudattu tähän. Surkeasti. Ihmisiä on surkeasti. Mätänevä käsi sojottaa ulos. Ei se muuta mitään. Tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Niiden keskellä on jotain. Melkoisesti. Tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Niiden keskellä on jotain. Pitää koittaa jotain muuta. Ei se auta mitään.